keskustella vähän semmoista ajankohtaisesta aiheesta, nimittäin Iltalehti Plussasta. Ja mulla on täällä kattelemassa asiaa ja miettimässä myöskin Petteri Kallonen Perniöstä. Morjesta Petteri ja tervetuloa. Are you listening? Damn. No morjesta, morjesta. Mikäs on päivän juttu, agenda tai illan myöhäisilta? Joo, tämä agenda on sitä, että otin ja yritin tilata tuossa kuukausi sitten tai allekin, niin Iltalehti Plussaa, kun siitä tuli sellainen tarjous, että saat 42 euroa vuosissa. Okei. Mä naurattaa tätä. Mä laitoin väärin ton S-Pankin tunnusluvun, tai siis sen, niin kuin sen luottokorttinumeron. Mä katsoin väärästä kohtaa sitä, ja se ei toiminut. Mä vaan yritin, ja sitten S-Pankki sanoi mulle, että sä oot yrittänyt väärällä tunnusluvulla. Aha, okei, selvä, hyvä juttu. No, se olikin vaan päivän tarjous. Ja sitten mä tuossa muutama päivä, ehkä viikko sitten, niin yritin uudelleen ja sitten joo, ei se ole enää voimassa. Ja sitten mä pistin Iltalehdelle juttua, tai siis niin kuin sähköpostia, että hitsi viekö, se meni sivusuun. No joo, sieltä tuli sitten jonkin ajan kuluttua, varmaan muutaman päivän kuluttua, että hei, laittaa sen tarjouksen vielä, että joo, saat sen. Okei, sitten mä lähden pistämään sitä tilaukseen ja nyt mulla on kaikki tunnusluvut oikein ja kaikki jutut oikein. Ja eikö siinä käy niin, että se sanoo, että sori, tämä ei toimi. Ja se oli mulla mun toinen sähköpostiosoite, ja se sanoi, että tämä ei onnistu. Mutta mitä oli tapahtunut? Se oli sittenkin se tilaus mennyt perille. Ja nämä ryökäleet Iltalehdessä sanoo, että sä oot tilannut sen ja pidä hyvänäs. Me ei anneta sitä 42 euroa sulle takaisin. Nimittäin mä tein sitten toisella sähköpostiosoitteella samanlaisen. Siinäkin tuli huomautus, että tämä ei nyt toimi, että sori vaan, sä et saa tätä toimimaan. Ja perkale, samaan aikaan se oli sähköpostiin mulla lähettänyt, että kiitoksia tilauksesta 1, kiitoksia tilauksesta 2. Mitä helvattua? 42 euroa 2 kertaa, eikä sitä saa peruutettua. Älkää tilatko ikinä Iltalehti Plussaa. Tässä on mainos heille. Miksi ette palauttanut mulle sitä 42 euroa? Onhan se käsittämätöntä. Teille se on pieni raha, niin. Mulle se on periaatteellinen kysymys. En mä siitä konkurssiin mene, mutta mitä halvattua mä teen kahdella Iltalehti Plus jutulla. Hei, sä voit antaa sen jollekin kaverille. Just joo. Totta kai mä voin antaa sen. Mitä hyötyä Iltalehti Plussasta on? No siellä on siis semmosia... Sä pystyt lukemaan semmosia juttuja, mitä sä et... Joo, semmosia juttuja, mitä muuten ei pääsisi lukemaan. Eli siellä on semmoset isommat artikkelit on piilotettu Iltalehti Plussassa piiloon. Ja mulla on aikaisemmin sitä ollut jonkun kanssa. Mä olin koekaniinina joskus aikoinaan 3-4 vuotta sitten, kun sitä julkistettiin. Ja mä sain sen silloin halvalla tai ilmaisiksi. Mä sain varmaan eurolla kuukaudessa tai jotain. Ja se oli ihan hyvä. Ja minähän annoin palautetta niin kuin siitä, että tämä on hieno systeemi. Mutta nyt mä annan palautetta. Älkää tilatko Iltalehti Plussaa. Mä ymmärrän, toi on rasittavaa. Puhutaan, että sulla on 2 tilausta mennyt. Mitä sä teet kahdella? Okei, siinä on ollut monien seikkojen summa, mutta joo, silti pitäisi palauttaa kyllä pitäisi, mielestä, koska toi on mennyt niin kuin väärin. Joo, silleen, että se on ollut vahinko, että korvatkaa. Koska mulla on joskus jossain muulla sovelluksella tapahtunut tolleen, ja mä sain siitä hyvityksen takaisin. Joo, mutta tässä ne sanovat, että hei, mä pistin vielä viestin, että nyt mä haluan sun esimiehen, ja sitten se tuli joku Niina esimies, pilkku esimies tai jotakin ja sanoo, että kuule, sä oot tilannut, ei sitä voi peruuttaa. Mitä? Mä oon tilannut 2, en mä tarvii 2. Mä kysyn, että pistäks mä toiseen monitoriin ja yhden läppäriin ja katon niitä sitten yhtä aikaa toisella silmällä, toisen silmällä tai perssilmällä tai jollakin. Mutta... Mikä sun viesti on Iltalehden työntekijöille? Mikä viesti mulla on työntekijöille, niille, jotka päättää näistä, jos joku pomo näkee, niin he halvattu. Haluatte sitä tämmöistä negatiivista julkisuutta oikeasti? Mulla ei ole vasta kuin 700 tilaajaa tossa, mutta se leviää aika kivasti. Mulla on 800
tilaajaa tuolla, tai niin kuin Twitter-seuraajaa, niin haluatteko te oikeasti, että tämä leviää, tämä tieto, että te olette nihkeitä tyyppejä. Muuten mä lukisin mielelläni sitä, nyt mä niin kuin varon jopa avaamasta niitä Iltalehti Plus-artikkeleita, koska mä maksan turhaan kaksinkertaista maksua. Ja suositus on, älkää tilatko Iltalehti Plussaa. Onko Ilta-Sanomat hyvempi vaihtoehto? No joo, meidän Iltasanomille ei ole, se on, onko se nyt Sanomakokeilija, niin. Niin sillä ei ole sitä Iltalehti Plus taitaa kuulua samaan tähän konserniin, missä on tämä samainen, missä tehtiin toinen video tämä. Tässä on kaksi isoa lafkaa. Vai onko Ruutu Plussa ja Iltasanomat yhdessä, en muista ollenkaan, mutta nämä on... Ei, mutta hei, se on periaatekysymyksiä, ja mun mielestä joo. Olisi ollut oikeutettu, että sulla olisi palautettu se raha, kun sä selitet, että mitä on tapahtunut. Kyllä, juuri näin. Ja jos mä olisin ollut sellainen vastaava henkilö siellä, niin en mä olisi kaivannut sitä, mulla oli ruutunäyttö siitä, miten hullusti siellä tapahtui, ja se sanoi, että sori vaan, tämä ei toiminut, ja sitten me otin uudelleen. Sitten mulle sanoi, että sä sanoit silloin, että se toimi. No en ole todellakaan missään vaiheessa sanonut, että se toimi, koska mä en saanut mitään. Sitten mä näin myöhemmin seuraavana tai parin päivän kuluttua, mä näin, että hei, täällä on molemmissa sähköposteissa vahvistus, että kiitoksia tilauksesta. Iloisesti. Meinaatko laittaa tämän videon nyt, kuule, joka... Mä yritän sen laittaa, jos ei tänään, niin huomenna kuitenkin sinne, niin laitetaan peräkkäin sinne ja katsotaan, kuinka moni käy katsomassa. Jos näitä katsoo vain 25, niin se on mun murhe sitten, mutta jos sitä katsoo 100 tai 500 ihmistä tai 1000 ihmistä, niin se on Iltalehden murhe. Iltasanomat yleensä tekee hienot otsikot mustalla, niin nyt on Esko vuoro tehdä Iltasanomista otsikko mustalla. Ai Iltalehdestä. Iltalehdestä, niin. Joo, kyllä, juuri näin. Ei mitään kuule, tämmönen... Palataan ja ihmetellään jatkoa jossain vaiheessa, että mistä on milloinkin kysymys. Kiitos. Kyllä, juuri näin. Everybody in the world die. Please, Lord, give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.